Lapuanjoen Rantakeidas on matkailuyritys, joka tarjoaa uniikkia ja idyllistä majoitusta perheille ja pariskunnille täällä maaseudun idyllisessä rauhassa. Meillä on täällä Lapuanjoen Rantakeitaalla majoituskapasiteettia 10-20 hengelle, eli meillä on vähän uuttakin majoitustilaa valmistumassa. Ja viime kesänä kävi joku 500 vierasta meillä suurin piirtein täällä majoittumassa. No, meillä oli tarvetta lisätilojen, suihkojen ja vessojen rakentamiseen ja sitten päädyttiin miettimään myöskin näitä jätevesijärjestelmiä, että miten ne onnistuu, ja pyydettiin tarjouksia. Viimein päädymme Vestellin jätevesijärjestelmään. Vestellissä vakuutti se, että he antoivat tietoa, mitä me olimme kyselemässä, ja vakuuttivat meidät sitten tämän järjestelmän toimivuudesta. Suunnittelukäynnillä jutellaan asiakkaan kanssa nykyisestä jätevesijärjestelmästä sekä käydään sitten mahdolliset uudet vaihtoehdot läpi ja kartoitetaan, minkälainen kohde on, ja otetaan mittauksia. Tänne on ajateltu Vestellin biopuhdistaja nelosta, joka on 1-10 henkeä soveltuva laitteisto harmaille vesille. Ja sen rinnalle tulee sitten umpisäiliö. Sitten ihan omakotitalokäyttöön tulisi biokupelta jatkuva toiminnan pienpuhdistamo Pluto kaikille jätevesille. Aloitettiin tämä kesäkuun alusta tämä harmaavesi suodattimen putket ja kaikki viemäröinnit noista kämpistä, kun kämpäkki oli kesken. Niistä valmistui ensimmäinen juhannuspäivänä, oli ensimmäinen vessa lyönnissä ja harmaavesi suodattimen asennettiin juhannusaaton aattona sinne monttuun. No, nyt ne on maas sitten kaikki, että eilen vedettiin viimeiset pintamaat siihen päälle. Että asennus sujuu aivan niin kuin römsöissä sanoisi melkein, että ei siinä mitään. Kun ne nyt on tällaisia niin sanottuja biologisia juttuja, niin tämä on aika tärkeä meille. Ja tässä meillä asiakkaita käy paljon ja ne kans haluaa tietää, mitä me ollaan tehty. Ja pitää osata vastata. Ja se on hyvä, että meillä on kaikki kunnossa ja nyt näin tehty. Mutta aivan hyvä. Nyt on ja nyt päästä aurinko, kun kaikki on valmista. Ihan kiva.